Kumpas! Mitä tuo lienee? Vuosien etsimisen jälkeen supertähti on viimeinkin meidän! Olen nyt maailman mahtavin kelpikanna! Pian saavumme Sienivaltakuntaan, jossa vuosien vihollisuuden jälkeen aion kosia prinsessaa vaimokseni ja saada unelmieni satuhää! Häh? Jee! Sanoks se just, et se aikoo kosia prinsessaa? Mut eikö se vihaa sua? No tietysti hän vihaa, mutta siksi rakastan häntä vain enemmän. Sydämen muotoiset kutrit, miten hän leijuu tuulessa. Ja putoamaton tiara, kun hän näkee tämän tähden, häkellot. Mitä jos hän ei suostu? Sitten vahvistan itseni supertähdellä ja tuhoan Sienivaltakunnan! Valmistakaa itsenne kaikkien oikein parhaisiin häihin! Ne tulee rulaa!